Että meidän tilalla oli iso ongelma työajan hallinta, että aikaisemmin työpalavereissa kahvien ääressä sovittiin työtehtäviä pienille lapuille, jotka ei sitten toiminut käytännössä. Nyt talopalaverin myötä työajan hallinta on huomattavasti helpompaa, koska kaikki työt näkyy koko viikon ja ne on kaikille esillä. Ja kaikki osallistuu talopalavereihin. Taulupalaverit on ollut helpottava tekijä. Se on tullut suunnitelmallisuutta tuonut työhön ja se, että pystytään ennakoimaan. Minun vastuualueeni on hedelmällisyys ja vasikoiden hoito. No, kyllä minun mielestä tämä nykyinen tapa on paljon helpompaa kuin se entinen vanha tapa. No, kyllä se ainakin sitä työsuunnittelua helpottaa aika paljon ja sitä järjestelyäkin. Että, ja sitten kun niitä pystyy ennakoimaan, että minä päivänä niitä pystyy tekemään, niin se sitten nopeuttaa sitä työntekoakin. Minun vastuualue, että tässä työssä enimmäkseen on tuo karjan lypseminen ja utareen terveys. Vasikkala on tyhjätty torstaina. Sitten oli laitumien vaihtuva oli tässä. Tuli. Joo, ne hätyy käyvät tarkistamassa ja aijat käyvät tarkistamassa. Laitumien vaihto. Onko se sulle? Joo. Joo, perjantaille. Joo. Sitten oli siementäjä kävi maanantaina. Onko nyt siemennyksiä? Tälle päivälle oli siemennyksiä. Tälle päivälle nyt. Myös Arjalle ja Arja Eino hoiti sen. Asiantuntijatyössä usein tapaa tilanteita maakunnassa, jossa asetetut tavoitteet eivät täyty. Hyvin usein ongelmana ja haasteena siellä on nimenomaan se, että isoilla tiloilla työtä tekee monta ihmistä ja todellisuus saattaa ollakin sitten, että kaikilla ei ole selvää kuvaa siitä, kuinka työ pitäisi suorittaa, jotta sinne haluttuun päämäärään päästään ja silloin työn jälki on sitten erilainen. No, meille se otettiin käyttöön sen takia, että me koettiin, että meillä ei ole hallinnassa tämä työajasuunnittelu. Että me haluttiin jonkinnäköinen työkalu siihen, että me voidaan hallita sitä työaikaa ja sitä kautta saada itselle enemmän vapaa-aikaa. Maanantaina tulee vielä vettä. Joo. Niin silloin tehdään pihahommia, ulkotöitä. Sitten tiistaina voitaisiin käydä oikein paljon. Joo. Talopalaverissa parasta on se, että on tullut se hallinnan tunne siitä, että tiedetään kuka tekee, mitä tekee, koska tekee. Ja voidaan seurata viikon aikana sitä työskentelyonnistumista. Tuloksia tarkastellessa niin tulokset on parantunut huomattavasti ajankäytön hallinnan myötä. Ja suosittelemme kyllä tätä muillekin tiloille. Jos kiinnostuit ja haluat tietää lisää, ole yhteydessä Oman Proatriaan.